HJK:n seuraava kotiottelu edessä sunnuntaina. Vastassa Boltilla FC Inter Turusta ja otteluisäntönä A-lehdet. Ja sen kunniaksi tänään HJK TV:llä meillä otteluennakkovideolla A-lehtien puheenjohtaja sekä HJK Oy:n puheenjohtaja Olli-Pekka Lyytikäinen. Terve Ollis. Terve, kiva olla. Hienoa, että saatiin sut kameran eteen tällä kaudellakin. Niin, aloitetaan eilisestä. Sä olit paikan päällä Espoossa seuraamassa tappioon Honkaa vastaan päättynyttä ottelua, niin millaisia ajatuksia näin nukutun yön yli tai yön jälkeen niin tuloksista ja sarjatilanteesta tässä kohtaa? No kyllähän tulos oli pettymys ja se olisi voitto eilen olisi mahdollistanut kunnon etumatkan sarjassa. Nyt joudutaan tappelemaan kyllä kynsiä hampain loppuun saakka varmasti. Pettymys se oli, yö oli vähän huonosti, eikä ihan vähänkään huonosti nukuttu. Mutta jalkapallossa tietysti joskus sattuu näin. Honka oli hyvä, ratkaisuun vaikutti varmaan mielestäni aika köykäinen rankkari, joka käänsi sen pelin, mutta kyllä Honka oli toisella puolella parempi, se on pakko myöntää. Me ensimmäinen puoli aika ja vähän toisen alkuakin oli vielä meidän. Mutta aikaisemmin mä kiukuttelin 2 päivää joka tappion jälkeen, nyt alkaa olla sen verran kilometriä takana, että tässä pikkuhiljaa alkaa niin kuin pulssi tasaantumaan ja katse ehkä kääntymään tosiaan sunnuntai-Interiin, että kaikki on kuitenkin vielä omassa handussa, että sillä tavalla se on aina hyvä tilanne, että ei joudu niin kuin toivomaan muilta apuja. Tietenkään se ei haittaisi tässä tilanteessa, kun on otteluruhka edessä, että saataisiin vähän muiltakin apuja, mutta lähtökohtaisesti kaikki ottelut pitää voittaa ja katseet eteenpäin. Kyllä. HJK:n puheenjohtajana olet ollut yli 30 vuotta, mutta mä oon ymmärtänyt, että niin kuin tuossa vähän viittasitkin, että edelleen vahvasti tunteella elät otteluissa mukana. Pitääkö paikkansa? Joo, kyllä kieltämättä. Istutaan usein poikani Joonaksen kanssa, ei malteta kyllä pysyä paikalla. Vaarallisin paikka HJK-ottelussa ei ole kyllä klubipäädyssä eikä muualla, vaan mun edessäni, koska mä pelaan jaloillani koko ajan, niin siinä edessä istuvan selkänoja on aika kovilla. Kyllä, nämä aiheuttaa edelleen, niin kuin jalkapallon pitääkin, niin tunteita puoleen ja vastaan ja elän mukana niissä peleissä. Niin kuin olen elänyt varmaan jo kohta 50 vuotta. Just näin, se on teillä positiivinen sukuvika tämä. Ja tällä kaudella tuntuu, että erityisesti näitä niin kuin NS-nitro-otteluita on riittänyt vähän enemmän kuin tarpeeksi. Joo, kyllä. Varmaan siis kaikissa, siis Veikkausliigassa ja Eurocupeissa. Eurocupeissa se on tietyllä tavalla, niin kuin panokset on isot ja ymmärrettävää. Me ollaan käytännössä kaikissa ottelussa alta vastaan ja etukäteen ottaen, ehkä nyt ihan ensimmäistä eurokierrosta lukuun ottamatta. Mutta Veikkausliigassa tietysti mä olen hiukan pettynyt siihen, että sitä joutuu jännittämään joka ottelussa viime minuuttiin saakka. Että mä en ole ihan täysin tyytyväinen siihen, miten me ollaan Veikkausliigassa niin kun tuloksellisesti pelattu. Pistemäärä on ihan ok, mutta kyllä meidän tehtyjen maalien määrä ja se, miten me voitetaan ne ottelut, että voittomaalit tehdään 80 minuutilla ja silloinkin kun on vastassa sarjan ihan häntäpää joukkueita. Honka esimerkiksi on hyvä joukkue ja kotona, niin maalinkin voitto on iso voitto, jos siellä onnistuu voittamaan, mutta se, että me ei kotikentälläkään kyetä niin kuin ratkomaan niitä pelejä aikaisemmin, niin se on ollut tänä vuonna kyllä hiukan pettymys. Kyllä, terveisiä koppiin tässä muodossa, mutta myöskin tosiaan niin kuin sanoit, pisteitä on kertynyt, niin oot sä taikauskonen? Pystyykö tässä kohtaa kautta vielä niin kuin ennakoimaan jopa mestaruusjuhlia? Juhlia ei kannata järjestää vielä, mutta kyllähän sitä niin kuin mestaruutta haetaan. Että siinä mielessä siitä puhuminen ei ole mitenkään niin kuin taikauskoista. Mä oon sinänsä taikauskoinen kyllä. Keith Armstrong aikanaan voittavaa joukkuetta ei vaihdeta, voittavaa vaatetusta ei vaihdeta reppana. Keväällä alkoi voittoputki, se, muistan kun se oli viimeisessä ottelussa pakkasessa tuolla seisoi edelleen T-paidassa ja urheiluhousuissa sen takia, että ajattelin, että se voittaminen on siitä kiinni. Ihan niin pitkälle mä en mene, mutta kieltämättä eräitä rutiineja en muuta niin kauan kuin voitetaan, mutta
Kyllä niin kuin, mestaruuteen tähdätä ei siitä puhuminen mitään haittaa. Ehkä pieni anekdootti vuotta en muista, mutta pikkupoikana istunut isän auton takapenkillä, kun lähdettiin tuolta Olympiastadionilta HJK viimeisestä kotiottelusta kauden päättäjäisiin Kalastajatorpalle mestaruusjuhliin, paitsi että niitä ei tullut, kun me ei voitettukaan sitä peliä. Tämmöisen niin kuin etukäteen juhliminen on kyllä yksi vaarallisimmista asioista, että työt tulee ensin ja mitalit jaetaan sitten. Ehdottomasti. Pakko tarttua tuohon, millaisia rutiineja sulla on. Vaatteet ehkä vaihtuu, mutta voitko paljastaa jotain? No vaatteet ei itse asiassa vaihdu. Mä oon huomannut, että HJK tällä kaudella voittaa, jos mä tulen toisella mun kahdesta autosta. Sitten kun mä oon pari kertaa erehtynyt, tulee sillä toisella, niin ei ole voittanut. Nyt kyllä on pakko tulla sillä samalla autolla niin kuin kotiotteluihin. Kyllä. Kiitos tästä Harry, koko seuran puolesta. Miten paljon sä käyt vieraspeleissä paikan päällä? No mulla on ollut tapana käydä ennen koronaa kaikissa niin kuin Etelä-Suomessa olevissa otteluissa, joka mun Etelä-Suomi menee tuossa suurin piirtein Tampereen kohdalla, että Turku, Tampere, Lahti, Valkeakoski, Espoo, IFK tietysti silloin kun on ollut Kotkaa ja tämmöisiä, niin niissä. Sitä pitemmällä, jos on sattunut sopiva lento tai jokin iso panos, niin kuin tietysti viime syksynä Kuopiossa viimeisessä pelissä, mutta ei niin kuin Maarianhaminaa tai noita, jotka vaatii sitten useamman päivän reissun. Korona teki tähän poikkeuksen, jopa tietysti se oli välillä kiellettykin. Ja joukkueen bussissa matkustaminen oli kielletty. Toki pääsääntöisesti mä olen mennyt omalla. Mutta pakko sanoa, että tuo ruudun palvelu on niin hyvä ja ikää tullut sen verran, että pikkusen on laiskistunut. Et jos on huono sää ja vaikka poika ei lähde kaveriksi, niin nyt tänä vuonna on tullut muutama tämmöinen vakipaikka jätettyä väliin. Mutta kyllä mä kauden aikana niin vajaan parikymmentä peliä, että jos niitä kokonaisuuteen on 27, niin varmaan tuonne jonnekin 7-18 näen paikan päälle. Just näin. Luonnollisesti tänään pitää puhua puheenjohtajan kanssa myöskin Eurooppa-liigan lohkopaikasta. Neljäs lohkovaiheen paikka HJK:lle sen historiassa, niin sulla on pitkä perspektiivi, miten korkealle tämä tämänvuotinen saavutus menee siinä asteikolla? No kyllähän se ihan niin kuin kärjessä on, Champions League on tietysti Champions League ja se on varmaan ykkönen, mutta sitten tämä on jo kakkonen, kolmonen se edellisen Eurooppa-liigapaikan kanssa, että jos mä tuohon kotimaiseen sarjan peliesityksiin en ollut ihan täysin tyytyväinen, niin sitten vastaavasti kyllä Eurooppa-alueella, niin me, jos ei nyt ylitetty itseämme, niin ei paljon muutakaan, että ne esitykset on kyllä ollut hyviä ja ennen kaikkea järkeviä, että useissa peleissä me on pelattu fiksusti itseämme isompia taloudellisesti ainakin vahvemmassa asemassa olevia seuroja vastaan ja saavutettu erittäin hyvä tulos. Että kyllä toi korkealle menee mun kategoriassa samaa varmaan kuin se edellinen Eurooppa-liiga pääsy, niin siinä ne top 3 on, Champions League on kyllä vielä ykkönen, mutta ylipäänsä suomalaisen joukkueen Euroopassa pärjääminen on kova juttu, myös edellisen vuoden konferenssiliigapaikka. Sekä taloudellisesti, mutta ennen kaikkea urheilullisesti, niin silloin on onnistuttu kyllä aina. Me ollaan pelattu 2 vuotta todella hyvin Eurocupissa ja päästy sinne niin, että siitä syntyy ehkä semmoinen harhakuvitelma, että ne on pubijengejä ja sinne mennään helposti, että kyllä ne voitot, joilla sinne on menty, niin ne on ollut erittäin hyviä suorituksia. Ehdottomasti. Vielä vähän sun roolista. Se on varmasti monia katsojia kiinnostaa. Oot ollut vuosia, vuosikymmeniä hallituksessa puheenjohtajana, niin mitä tänä päivänä, mikä sun rooli on HJK-organisaatiossa käytännössä? HJK-organisaatio on ammattimaistunut todella paljon, että jos nyt ajattelee, että aletaan sieltä 80-90-luvulta, niin jolloin 80-luvulta oltiin ihan amatööriorganisaatio vielä, ei päätoimisia työntekijöitä ja hallitus teki
paljon operatiivista työtä 90-luvun aika paljon samaa asiaa vielä. Tietenkin Mestareiden liigaan pääsy ja oikeastaan jostakin 90-luvun puolesta välistä, niin se rupesi muuttumaan. Mutta vasta oikeastaan niin kuin jostakin 2000-luvun, jostakin 2005 sieltä 2007 alkaen, niin tämä muuttui niin kuin selkeästi ammattiorganisaatioksi. Pelaajat on toki ollut ammattilaisia jo sieltä 90-luvun taitteesta alkaen, mutta tänä päivänä tämä on hyvin pitkälle niin kuin normaali yritysmaailman organisaatio, jossa toimiva johto vastaa operatiivisesta toiminnasta ja hallitus ohjaa sitä ja hyväksyy strategiaa, valvoo tekemistä. Ja isot linjapäätökset tehdään hallituksessa, toki siinä omistajana ja puheenjohtajana mulla on erittäin iso rooli. Mutta päivittäisessä tekemisessä mä en enää ole samalla tavalla mukana kuin on ollut vielä jopa tuonne 2010-luvun taitteeseen, ehkä 2014 saakka, kunnes sitten Aki Riihilahti aloitti, niin sit sen jälkeen en oikeastaan kamalan paljon enää päivittäisessä tekemisessä. Mutta kyllä tietysti isot linjaukset, päätökset, niin ei niitä ilman muun puumerkkiä tehdä. Just näin. Kiitos. Tämä on ollut erittäin mielenkiintoista, mutta koska ottelu ennakkovideosta on kyse, niin luonnollisesti vielä haluaisin sun arvauksen, miten meidän sunnuntaina käy Interiä vastaan. No, ennustaminen ei ole mitenkään mielekästä, mutta on ihan selvää, että odotan voittoa. Mä annan Toni Koskelalle yleensä ennen peliä hyvin yksiselitteisen ohjeen ja se on 3 pistettä. Ja hän kyllä muistaa sen nykyään, kun mä kysyn aina ennen peliä, että muistaaksä nyt mikä on ohje. Mutta kyllä mä odotan, että HJK parantaa peliään Espoosta, joka tuloksellisesti oli huono. Se peli ei ehkä ollut ihan niin huono, mutta silti niin se ei riitä. Ja mestaruustaisto on yksinkertaisesti sen näköinen, että ei me voida muuta kuin lähteä voittamaan sitä mieluummin niin, että mun ei tarvitse jännittää sitä toista puoliaikaa ihan niin täpöllä, että tehdään jo ekalla. Ruvetaan pelaa ottelu alusta alkaen, niin jos katsoo Veikkausliigan tilastoja, niin yleensä me on surffailtu se ensimmäinen puoliaika, sitten me on vaihdettu 60 minuutilla 3 tuoretta maajoukkuepelaajakentällä ja ratkaistu se 80 minuutilla plus jotain, niin kyllä mä nyt toivoisin, että me aloitetaan heti ensimmäistä minuutista alkaen ja mielellään niin, että kotiyleisö tukee runsaslukuisesti kannustamalla positiivisesti ja sääntöjen mukaisesti. Näihin sanoihin erinomaista päättää tämä HJK TV:n otteluennakko. Näemme sunnuntaina Boltilla. Kiitos Ollis. Kiitos.